Dead Duck Productions. Kyllä se on lämmin päivä. Jumakauta niin on. Ja siis vaikka on marras, niin silti on lämmintä. Aurinko paistaa, kasvit verkoo ja eläimet on täydessä touhussa. Siis niin. Tässä huomaa kuinka tarpeisesti meidän ilmastonmuutoskampanja tulee. No kyllähän tossa. Kyllä. Jumakauta se on se! Nyt pinoklain näkee esille. Toi jos orsaa nähnytkään. Sehän on ilmiselvä lapasotka. Ja sun pitäis hankkia noihin kakkuilla olisi vähän vahvemmat linssit. Mitä tuo muuten ylipäätänsä täällä tuo sorsa tähän aikaan vuodesta tekeekään? Sehän pitäis olla vetämässä koronaa auringonvarjoa jossain Bulgariassa. Oot sä nyt 100% varma, että se oli lapasotka? No kyllä. Enkä me nyt turhaa oo Sorsabongaus ry:n puheenjohtaja. On se kumma juttu, kun ne täällä tähän aikaan vuodesta palloilee. Soititko sä muuten sinne Raimolle niistä kampanjapaidoissa, jossa on se yliajettu sorsan kuva? Joo, kyllä mä Raimolle limpautin ja sen on pistämässä seuraavaa edellä ainakin 50 paitaa. No niin. Siis sitä marssia varten. Joo. Ja lisäsi siihen loppuun vielä, että kun on marssittu, niin pistetään pannu porisemaan ja munkislauta. No niin! Mutta kyllä meidän jumakautta täytyy nyt lähteä sinne kirpparille. Kyllä näin on vaikka kuinka paljon tavaretta hinnoittelematta. Se on muuten jännä juttu, kun nuoriso pilaa elämänsä tuolla tupakalla, kun siitä vaikka minkälaisia myrkkyjä. Niin tämä tupakointihan nimenomaan edistää tätä ilmastonmuutostakin, että kyllä pitäisi järkeä takoa noitten nuorisen päähän. Jep. Kun ne siellä vaan ulkona tupluttelee ja sitten ajetaan kaiken näköisillä mersuilla ja pakokausi tulee ja ei pysy kauaa tämä pallo kasassa. Ei, se on totta. No mutta eiköhän me saada tällä meidän kampanjalla kuitenkin vähän järkeä päähän noihin nuoriin. No mutta asiasta toisin, niin ruvetaan hinnoittelemaan näitä vaatteita. Joo, ruvetaan vaatteemme yömyöhään. Niin just. Joo, ruvetaan. Laittakaa se hilveä elämä nyt pois. Ai, juman, Pekkanen, palaa hermot, ai! Voi vittu, puina. Jumalauta. Kyllä riitti tältä päivältä. Niin. Saatana nulika. No, Mennään sisään. Mennään sisään.
kahvit, kerätään kimpsut, mennään kotiin.